Tervehdys eläinkunta! Minä olen Taistotikka ja tänään me opetellaan pelaamaan semmoista peliä kuin Counter-Strike Global Offensive. Ja tänäänhän tulin puhumaan sellaista asiasta teille ihmiset, niinkin semmoinen jännittävä asia kuin pistoolierä. Puhutaan nyt kilpailusta tilasta, kun pelaamme tätä peliä kilpailusta ja kasvatamme ränkkiä ja olemme kunnon pädässä ja ammuskelemme kaikkia päihin piu ja piu näin. Niin, pistoolierää. Tärkeä erä. Siinä määrätään, että kuka on kingiä, kuka on rotta ja niin edespäin. Kysymys kuuluukin, miten kannattaa pelata tämä pistoolierä? Sitä varmaan moni on miettinyt elämässä. Kuinka voittaa pistoolierää sille, että ei vihollisilla ei ole mitään mahdollisuuksia sinua vastaan ja sinä olet voittamaton ja kaikki vain ihmettelevät suu auki, että oh my god, what was that? Oh my god. Homman nimihän on nyt se, että aloitetaan ensin siitä, että No niin, eli ensin kannattaa miettiä sitä, että meillä on $800 käytettävissä. Sillähän saisi vaikka mitä ostettu, kun miettii tälle järjellä, mutta tässä pelissä se ei ole kovin kummonen raha. Eli mitä sillä kannattaa ostaa? Sillähän saatte periaatteessa minkä tahansa pistoli näistä nyt ostettu. Riittää kaikkeen. Mutta mitään sen hienompia vehkitä sitä et saa. Eli pistolilinjalla siis mennään. Mutta mikä on näistä kaikkein paras valinta? No, sen voin sanoa suoraan, että tämä spavnipistoli itsessään, niin se on ihan vitun turha. Sillä voitte heittää vesilintua noin. Tällä ei tee mitään. Tällä te vaan itkette tämän kanssa. Kattokaa nyt tätä. Tämähän on lussu. Kyllä sillä osuu, mutta ei sillä oikeasti osu. Sitten kun teillä on tilanne päällä, te tuutte tämän hienon vitsin Glockin kanssa. Sille, oh yeah, mä ohnaan kaikki. Ja sitten tuossa onkin tyyppiä. Otte tälle ja oh my god, tuli hätää, ette osu mihinkään. Niin. Mites sitten? Tämähän on täysin turha. Ei se siis, kun kattokaa nyt tämän kokoakin. Tämä on tuonne pieni lelupaska. Millä helekkarin työ luulette tällä osuvana? Ette mihinkään. Sinne jo ottaa siis heittää vesilintua. Sitten, jos tää on täysin käyttökelvoton, niin mitäs muita meitä on? Meillä on Berettat täällä ja P250 ja CC ja Desert Eagle. Tähän CC:n tilallehan saapi vielä terroristipuolella sen T9, mutta käsitellään sitä vähän myöhemmin tässä. Katsotapa eka vaikka tämä P25. Okei. Aika samaa koko luokkaa tämä ase. Ei mitenkään erikoinen. Ainakin ääni on vähän miehekkäämpi mitä tuossa Glockissa, mutta tekeekö tälläkään mitään? No, vastaus on, että mahdollisesti, mutta todennäköisesti et, koska ei. Kato nyt, eihän tämäkään kanssa. Sä lähet tästä, tuut vaikka teiltä pitkiltä vaikka nää esimerkiksi, ja tuossa on niin ukkoja. Oh my god, taas on hirveä hätää tämän kanssa. Eihän tällä osu mihinkään. Sitten ihmetellee, en tiedä, tekeekö tälläkään hevon helvettiä. Mäkki heittää jättä vesilintua vaan nuin. Kyllä. Jos työ oikeasti haluatte saada jotain aikaan tässä erässä, niin on vain oikeasti 2 vaihtoehtoa. Ja ensimmäinen niistä on tämä. Nämä. Tuplaberetat. Näillä saapi tuhoa aikaa. Näillä saapi vaikka kenetkä hengille. Nää on ne aseet, millä tehdään oikeasti tuhoa. Näillä voi vain rynniä päin ja silloin kun sulla on tuplaberetat, niin mikä ei voi periaatteessa pysäyttää sinua. Eikä panokset lopu ihan heti kesken. Miettikää nyt, 30 panosta. Teillä on 30 panosta ennen kuin teidän tarvii ladata. Sehän niinku on vitsi OP. Okei, no Tech 9 on 3-2, mutta se on vaan 1 ase, mutta nyt sulla on 2 asetta. Voiko niinku ei mikään olla enää miehekkäämpää? Ei voi, niinpä. Joten tää on semmonen, mikä tuossa itsevarmuutta. Sä vaan tulet ja hompit ja teet kaikkea siistiä ja sä oot vaan ihan voittamaton tyyppi näin kanssa. Sä et vaan uskokkaan, miten hyvät aseet nämä on ja hämmästyt itsekin, miten hyvät pyssyt nämä on ja näin edespäin. Siksi nämä on ihan järkevä ostos tässä pistolierässä ja unohtakaa ne taktiikat siinä, koska niillä ei tee hevon helvettiäkään siinä pistolierässä. Ainoa millä työ teette, niin on se $800 ja ne kannattaa käyttää hyvin. Ja tässä on hyvä esimerkki siitä, miten ne voi käyttää hyvin. Kun vaan piu ja piu. Näillä lentää päätä ja korvia ja seiniä ja vaikka mitä. Sitten meillä on toinen järkevä vaihtoehto on ihan oikeesti. Desert Eagle. Kaikki rahat menevään, koska mihin helkkarisia tarvitset sitä rahaa? Tännehän tultiin voittamaan, eikö niin? Sitä vaan sitten vaan juostaan päin ja annetaan vaan dessulla olla. Ja tää lattaa sen verran nopeastikin, että ei siinäkään paljon ihan haavella, ei kun vaan tuosta nuomalle vaan dessusta, niin siis tämä on katujen kingi tämä ase. Tämän kanssa ei tarvitse pelätä mitään. Kuunnelkaa nyt sitä ääntäkin ihan oikeesti. Kuunnelkaa tätä. Yleensä kannattaa pitää mielessä semmonen logiikka paikotellen, kun että mitä kovempi ääni, sen parempi ase. Se ei tosin aina päde, mutta minä en nyt niihin poikkeuksiin lähde käsittelemään tällä erää. Pysytään näissä pistoleissa. Dessu on oikeasti erittäin hyvä valinta. Sillä saa päitä tippumaan ja korvia taas lentämään ja niinku suorastaan vihollinen ei uskalla tehdä yhtään mitään. Hän on niin peloissaan, kun hän kuulee Dessun laukauksen, että oi, sieltä tulee minun turmioni ja hän itse häkeltyy ja sitten saa Dessusta päähän ja oh my god. Sitten ihan oikeesti, jos teillä ei mitään muuta jää tästä videosta niin käsiin, tai siis niin mieleen,
niin painakaa ainakin tämä asia mieleen. Älkää ostako tätä. Älkää ikinä käyttäkö sitä. Älkää ikinä. Minä painotan. Ei ikinä. Älkää ikinä käyttäkö sitä. Poistakaa se. Myykää ne skinitkin, jos teillä on. Hyi. Siisi. Tällä ei tee yhtä mitään. Tää on ihan oikeesti. Kattokaa nyt tuota ammusmäärääkin. Teillä on 24 ammusta. 24 ammusta. Minne helvettiin työ luulette näille menevänne? Vittu, tuossakin olisi tullut tyyppi, niin tosta... Noniin, ja lipaas tyhjänä. Piu, se olisi kuollut tässä vaiheessa, jos roikkusit tiellä ja olisi sille... Niin. Ei tällä tee mitään. Tällä ei osu mihinkään. Se on kallis. Verrattuna siihen, että samalla hinnalla saapi tuplapereet, mitkä on paljon paremmat ja miehekkäämmät ja hienommat. Jos joku tiimikaveri ostaa tämmöisen asseen, niin se voit ihan suorilla ampua sitä dessulla päähän, koska hän on typerys. Tällä ei tee yhtä mitään. Näillekin voi heittää vesilintuja tuonne. Nouhi. Eikä ainoat järkevät vaihtoehdot, mitä se voit pistolierässä ostaa, niin joko Desert Eagle tai tuplapereet. Ne on ainoa, millä oikeasti voi tehdä jotain aikaa. Näillä se saat tarpeeksi pusta päähän ja itse varmuutta ja alkaa päätä lentämään. Teknisistä täytyy nyt mainita kuitenkin sen verran, että se on ihan ok ase siinä mielessä. Siinä on kuitenkin 32 ammusta ja sillä pystyy kuitenkin tekemään jotain saamaan aikaa, mutta loppujen lopuksi se on vähän tylsä. Ei sulla tule yhtä semmoinen olo, että sä olisit taistelukenttien kuningas ja jotain vastaavaa. Se on jotenkin niin helppo ratkaisu. Mutta kyllähän täytyy sekin muistaa, että on se silti parempi vaihto kuin CC ja kannattaa milloin se laittaa sinne niin valikkoon, koska se on sen tässä jollain tapaa käytännölle asettoisi kuin CC. Jotkut sankarithan ostaa nämä liivit. Sitten ollaan silleen, minulla on kevlaria, minua ei voi voittaa kukaan. Kuulepa nyt, sinut voi voittaa kuka tahansa. Tää tullaan vaan, sä vaan tuut näin kevlarien kanssa, kun mikäkin kovakin jätkä olemme. Sitten tässä on vastapuolen sankari, joka on ollut fiksu ja ostanut dessun. Ja se on vaan tästä bang, ampuu sinun päähän. Yhtä tyhjän kanssa. Aivan yhtä tyhjän kanssa. Näillä ei tee mitään. Näillä ei tee yhtä mitään. Varsinkaan sinä itse. Sinä, joka ostat sen dessun, niin sä et teille yhtä mitään. Koska ei sulla ole rahakka siihen. Mutta niin jos sulla olisikin, niin et se siltikään sillä tekisi mitään, koska siihen vaan tuut sillä dessulla ja ammuskelet kaikkia päihin ja näin edespäin, niin se on yhtä tähän kanssa, onko sulla sitä kevlaria vai ei. Se vaan on turha $650 heitetty Kankkulan kaivoon. Painakaa mieleen myös se, että kaikki nössöt käyttää kevlaria. Kaikki, ketkä ei uskalla pelata tätä peliä. Jos joku ostaa kevlarin, niin se voit sitäkin ampua, siis tiimikaveri. Jos tiimikaveri ostaa kevlarin, niin se voit ihan suosilla ampua sitäkin päähän, koska et sä tee semmoisella tiimikaverilla yhtä mikään, joka on nössö. Se on vaan tullut kuolema siihen peliin ja se vaan aiheuttaa luultavasti harmia koko tiimille ja niin edespäin. CT-puolellahan meillä myös voitaisiin saada myös tänne CC-tilalle myös 5-7, mikä on ihan hyvä, mutta sekään ei ole niin hyvä kuin verrattuna tuplaperetoihin tai Desert. Okei, nyt kun me tiedetään, että mikä pistoli on hyvä niin kuin pistolierässä, millä oikeasti voi voittaa, niin vaikka taktiikat on vähän pyllystä, niin kannattaa pitää ehkä jotain mielessä. Yksinkertaiset taktiikat toimii aina, eli jos oot terroristi, niin menet saitille. Mutta jos et ole terroristi, niin pidät sen saitin turvassa. Simppeliä juttuja, eli meillä on vain 2 pistolia, mitä me voidaan käyttää, tai millä oikeasti pärjää, ja sitten yksinkertaiset taktiikat, mennään saitille tai sitten suojataan saittia. Se ei ole sen kummasempi. Ennen kaikkea myös hyviä vinkkejä pistolierään on se, että jos sä oikeasti teet hyvin ja pelaat hyvin sen erään, eikä sun tiimikaverit kehu sitä, niin ei kun vaan niitäkin naamaa, koska ne ei ole mitään tiimikaverit siinä vaiheessa, jos ei kehuta mistään. Jos vedät vaikka Assad hihasta ja ammuskelet peretoilla kaikkia päähän ja muuta vastaavan. Turhaan semmosia tekee, kaikkia vaan turpaan siinä vaiheessa. Nimenomaan kun sinä oot se kingi, niin silloin sinun pitää myös kohdella kuin kingiä. Jos sinua ei kohdella kuin kingiä, niin ei kun vaan tiimikavereita naamaa. Yksi hyvä tekniikka myös ostaa Zeus. Koska miksi? No, minäpä näytän. Ensin otatte tämä spavnipistoli, millä ette tee yhtä mitään. Juoksette tilanteessa, missä ikinä onkaan porukka. Harhaatte asseella. Ja sitten kun tulee tilanne, niin heitätte Zeuksen päälle ja piu. Jos joku urpo nyt ajattelee, että nämä toimii vaan pelkästään tässä mapissa, niin hän on sitten todellinen urpo. Hänen ei pitäisi varmaan edes pelata tätä peliä, mutta dessu ja tuplaperetot toimii kentässä kuin kentässä. Minä nyt käytän tätä Dust 2 esimerkkinä, koska tämä on varmaan suosituin mappi. Todennäköisesti onkin suosituin mappi, en tiedä kyllä miksi. Olette varmaan senkin teki ihan typeryksiä, mutta sille ei ole väliä. Tässäpä nyt oli oikeastaan kaikista kattavuudessa se, että miten pärjätä pistolierässä, kuinka päihittää vihollinen ja kuinka tehdä ultimaattisia juttuja ja tämmösiä. Ja ensi kerralla sitten varmaan katsellaan jotain ihan täysin muuta ja toivottavasti tämä nyt auttaa teidän pelissänne ja nähdään sitten ensi Mitä Eipähän sinne muuta. Nyt käyttiin nämä pistolierä jutut läpi ja nyt teetkin osaatte tehdä kaikkia hienoja pelata tää peliä paremmin kuin jopa minä ja olette ihan huippuja ja nyt kun tiedätte nämä kaikki vinkit ja te olette vitsi taistelukenttien kuninkaita nyt kun
osaatte ampua ja tiedätte mitkä aseet on hyviä ja te olette pistolierien kingiä ja niin edespäin ja voitatte pelejä ja kaikkia siistiä, niin minä kiitän katsomisesta ja lopuksi heittäkäämme tämä CC vittuun kanssa. Sinä menet sin. Pysykki siellä. Sinä pysy. Paska-ase. Pois! Pois! Se on vähän turha. Minä sanon pois! Pois! Noin. Hyvästi. Toista et tuu ikinä takaisin. Perkele. Pitän cheesy saatana. Tulee kehtaa kun tulla tänne. Mutta eipähän tässä muuta. Nähdään seuraavalla kerralla ja sitten opetellaan taas lisää Counter-Strike Global Offensive. Se on kuulkaas näkemiin!